Hei Tiimiakatemian väki! Mä oon Samuel Tirkkonen, 22-vuotias joensuulainen positiivinen ja innokas nuori. Mä valmistuin lukiosta keväällä 2022 ja nyt parin vuoden ajan mä oon työskennellyt intohimoisesti pesäpallon sekä yrittämisen parissa. Ja nyt on aika hypätä johonkin uuteen, nimittäin opiskeluiden pariin. Nyt keväällä alkaa mun 7. kausi Superpesistä, jota mä oon pelannut lukion jälkeen ammatikseni. Mä oon aina ollut joukkuepelaaja. Mä kaipaan ympärille semmoista porukkaa, jotka on samanhenkisiä, jakaa samoja arvoja ja on yhtä intohimoisia tekemään töitä yhteisten unelmien ja tavoitteiden eteen. Nuoresta iästä huolimatta meikä on saanut kokea urheilun parhaimpia puolia. 2 SM-mitallia, kulta sekä pronssi. Ja näihin huippusuorituksiin me yllettiin nimenomaan sillä, että me puhallettiin joukkueen kanssa yhteen hiileen. Noin 1,5 vuotta sitten mä löysin uuden intohimon kohteen, yrittämisen. Mä aloitin toiminimestä, josta siirryin sitten perustamaan osakeyhtiön 2 veljen kanssa noin 0,5 vuotta sitten. Me perustettiin Bromedia, joka tuottaa yrityksille somemarkkinointia, lähinnä lyhytvideoita. Yrittäjyys on vienyt mut täysin mukana ja sen takia mä haluun Tiimiakatemialle. Mä koen, että Tiimiakatemia on aivan uniikki paikka opiskella ja oppia nimenomaan yrittäjyydestä. Mä oon kyllä oppinut älyttömästi itsestäni sekä yrittämisestä, mutta mä oivalsin, että jos mä aidosti haluan kasvaa ja oppia jotain semmoista, mitä mä en oo edes tiennyt, että tartteen, niin mun on opiskeltava ja opittava muilta. Mun tavoitteena on kehittyä pesäpalloilijana, rakentaa urheilijabrändiä somea sekä kasvaa yrittäjänä. Mä tiedän, että Tiimiakatemia on paikka, missä tää kaikki on mahdollista. Mä oon kuullut pelkästään hyvää useilta kavereilta, ketkä siellä opiskelee. Ja totta puhuen, mä en oo ajatellut, että opiskelisin missään muualla kuin siellä. Jos haluatte tiimiinne tyypin, jolla on aito halu oppia, tehdä ja kasvaa, niin nähdään haastatteluissa.